Ja se sivistyttiin vähän, kun katsottiin manuaalia. Niin kyllä tälläkin pitäisi päästä tällä Sousatronikin mittarilla siihen samaan, että tämä ei mitään kalibrointeja tuolla pyytele. Ilmeisesti tämä on automaattinen sitten tavalla tai toisella, en tiedä. Mä tuossa yritin katsoa, että löytyykö täältä mitään. Täällä ei ainakaan normaalitoimintoihin kuulu tämä kalibrointi, mutta siinä on tietysti se ero, että tässä kun on tämä test fixture tässä toisessa mittarissa, niin se edellyttää sitä kalibrointia, koska se tuo näitä vähän ulos täältä näitä systeemejä. Tämä on nyt rinnakkain hetkinen, siinä on paalla. Ja nyt se on ser. Joo, nyt siellä on seriaali, niin olikohan se äskenkin? Ja mielenkiintoinen tämä nyt on sitten, että tässä on kuitenkin tässä on tämmöinen erilainen tämä mittausjuttu. Kun tuolla saa sekä C plus D että C plus R, niin kummallakin saa sekä rinnan että sarjaan. Ja tämä on nyt kuitenkin sitten tämä C plus D, eli tämä ei ole sama noin, tämä on häviö kerroin tämä, eikä tämä ole resistanssi. Eli siinä mielessä tämä ero, tähän tietysti voidaan laskea tästä niin kuin resistanssiksi myöskin. Tässä nyt tietysti sitten, kun näitä on näitä erilaisia konkkia, niin ja näitä häviöjuttuja ja muita kateltuja, niin voisi ottaa tähän näitä kaiken näköisiä sekalaisia lyyttejä, mitä täältä löytyy, ja katsella, että mitä nämä näyttelee. Mulla on täällä tällainen laatikollinen vanhoja ja siis kylläkin uusia, mutta vanhoja lyyttejä. Ja mitä näistä tulee, kuinka näiden johtojen pinnoitteet on sitten säilynyt, tuleeko siitä jotain ongelmaa. Tässä on 4,7 mikronen 160 volttinen frako. Ja pannaas tämä frako tänne nyt sitten. Täällä on mittaustaajuus nyt 120 hertsiä. Täällä on tämä resistanssi on 5,8. Sitten ihan Nokian tekemä. Nokia teki sentään konkkiakin joskus. Nykyään tehdään muuta kuin kännyköitä. Ja mitäs tää sanoo? Tää on 2200 mikroa ja 10 volttia. No niin, tää on tämän mukaan 63 päälle sen 2200, ja tuolla toi resistanssi on sitten 0,06 ohmia. Siellä on 120 hertsiä. Tämä näyttelisi tämmöistä, kun 2263 ja 62 siellä pyörii, meneekö vähän mihinkä menee. Suuruusluokka aika lailla samoja.
tuossa äskeisessä mittauksessa oli tuolla, niin toi resistanssi, ja tässä oli toi häviökerroin. Hetkinen, pannaas takas vielä. Täällä on 0,10 ja sinne päin, niin pannaas tää. Mä en tiedä, täällä on tämä high ja low täällä, niin yritän laittaa ne samoin päin. Jos tuolta valitaan nyt toi, kun täällä on nyt tää resistanssi, niin valitaan tuolta toi D. No kyllä se varmaan aika samoja lukemia on, koska tuolla oli 0,10 ja täällä on 0,099. Pannaas tosta nyt on Siemensin 10, mikä tää oli? 10 voltia 50 mikron vanha konkka, näitä on tässä useita kymmeniä vanhoja uusia konkkia. Kotosin varmaan Olavin tuonnin ämpärimyynnistä 70-80-luvun taitteesta, koska se oli siellä. Minä enää itsekään jaksa niin vanhoja asioita muistaa. Tämä näyttää nyt tänne sitten 54,4 mikroa tähän ja tuo häviökertoimen tuonne 0,3 yhteen. Viis, neljä, viis, kuusi. Tää muuten vaikuttaa kyllä hyvin nää kontaktit näissä. Tuossa huomaa kyllä tuossa kans, että pienempi kapasitanssi, niin suurempi tuo R. Pannaas tuohon se toi nyt tosta niin. Oliko meillä samat lukemat täällä? Eikö aika lähelle mennään? No, siinä oli yksi näitä. Otetaan seuraava. Samaa kokoa. No, kun menisi johdot reikiinsä. Tämmöisillä lukemilla. Ja otetaan tuohon vielä kolmas samanlainen. Aika lailla vaihtelua tuntuu olevan. Tässä nyt ainakin sitten, en tiedä sitten mistä johtuu. Tuolla häviökertoimen puolella varsinkin, ja tässä kyllä kapasitanssikin on pieni. Tää se näyttää. Näyttää vaihtelevan, että ei näitä nämä samanlaisia ole. Tässä on pari tämmöistä 470 Rifan vanhaa 63 voltin konkkaa, niin tuika taas ne nyt näihin mittareihin. Täällä olisi tämmöinen. 488 ja
tuo olisi tuo R olisi tollanen. Tuo D olisi tuollainen. Mitäs hän sanoo? Tämä sammuttelee itsensä aina välillä automaattisesti. Pitäisikö tämä panna toisin päin, kun tämä oli noin päin, tuo HD. Eli 88. Tuolla on 0,03. Joo. Pannaan samaan mittariin tämä toinen perä jälkeen. Onko meillä tässä enemmän kapasitanssia? Ei, kun tämä nyt kyllä ei oikein yhdistä lainkaan. Noiden piuhojen kanssa sietää kyllä tosiaan, kun on näistä vanhoista komponenteista kyse, niin vähän miettiä. Tuo näytti tolleen. Mielenkiintoista. Tämä menee 516 ja tässä tuo R tuolla. R taas nyt vielä toistakin siihen samaan. Eroja on.